Kiitoksia. — Edustaja Keskisarja, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Heppu nimeltä yhteiskunta ähkii ja kykkii housut kintuissa. Kansanedustaja Mikko Alatalon sanoin, rahaa on niin paljon, ettei paskalle taivu. HUSin rahareijät valitettavasti ovat pohjattomat. Miljardeja niihin plörähtää. Heppu nimeltä yhteiskunta ei voi pyyhkiä pyllyä seteleillä. Täytyy käydä toisenlaisella tarpeella. Lapio käteen ja jäisellä kelillä rautakankikin. HUSin alla etuuksien tunki on hajotus ja kärräys pellolle työelämän hedelmälliseksi lannoitteeksi. Sillä lailla hätä helpottaa. Ei suinkaan siten, että panemme kaikki haisemaan nuorten ja tulevien nuorten ja entisten nuorten nimissä.